Siis kyllä täällä Keuruulla on niin upeita paikkoja. Ja nyt me ollaan tällaisessa joulukodissa tai joulun tämmöisessä pesässä oikein. Tää on aivan ihana. Me ollaan Puukerä-nimisessä yrityksessä. Ja nyt ei vielä ole yrittäjä tässä mukana tässä kuvassa, koska täällä on niin hienoja tuotteita, että mehän jäätiin ihan jumiin jo tähän eteiseen. Eli täältä löytyy aivan mahtavia juttuja jouluun ja muutenkin. Ja nyt tehdään tämä video sillä tavalla, että jutellaan kohta ton Irman kanssa, joka on meidän yrittäjä täällä. Mutta satun sitten kameran kanssa kiertää, että te näette tämän tavaran määrän ja mitä kaikkia ihanuuksia täältä löytyy. Niin tämä on nyt vähän tämmöinen erilainen video, niin toivotaan, että löydetään täältä yrittäjä kaikkien ihanien käsitöiden lomasta. Tulepas tänne, Irma. Ja tervepä terve. Ihana nähdä sua. Kiitos. Ja ihana tää sun paikka. Voi hyvänen aika sentään. Kiitos. Kerropas, miten Puukerä toimii. Milloin tää on perustettu? 2010. Joo. Marraskuussa. Ja silloin laitan niin kuin omia ja mun miehen tuotteita tänne. Joo. Puukerään, koska ei vielä ollut niin kuin keurulaiset herännyt niin kuin tähän mun ideaan. Niin justiin. Mutta nyt on kyllä. Ihan mahtavaa. Niin. Joo, ja monestihan se on yritystoiminnassa silleen, että se 3-4 vuotta menee ihan silleen, että ennen kuin ihmiset oikeasti hoksaa, että hei vitsi, sieltähän saa kaikkea. Ja nyt täältä kyllä saa kaikkea. Tämä on aivan ihana. Että kyllä niin kuin jouluostoksille kannattaa tulla. Me seisotaan nyt tässä vieressä, niin tässä on nyt tällaisia, sulla on lankoja täällä. Joo, Jämsän huopatehtaan lankoja on mulla. Joo. Saalilankoja, siis 100% villaa. Ok. Ja sitten kun Satu vähän kääntää tuosta kameraa, niin me huomataan, että tässä on patalappuja. Onko nämä kaikki, kuka nämä on niinku tehnyt? No mä oon ommillut pääasiassa nämä patalaput, joo, mitä täällä on. Ja sitten käsipyyhkeet. Joo. Että pellavahan ostetaan muualta, joo, mutta minä ompelen itse. Ihan mahtavaa. Miten sulla riittää aika ompeluun? No, kihillat. Kihillat, niin justiin. No, tyypillinen yrittäjä. Kyllä, kyllä. Ja ihania tonttujuttuja ja kaikkea. Ja tuonne kun mennään vähän tuonne kauemmaksi, tuonne toiselle puolelle, niin sieltä löytyy sitten puutuotteita. Jaha, täällä tontut hyppii Vähän, täällä on niin paljon tätä tavaraa, mutta täältä löytyy puutuotteita, niin kenestä tekemiä nämä on? Nämä on Luolamäen Puutekin, eli Limmety Hannun. Ja nämä on meidän omasta verstaasta. Ja hän tekee niin kuin kaiken tämän puumateriaalin, paitsi pyörätä tarjotinta ja tuolla toisella puolella olevaa jalkalepoa. Ne tekee toinen henkilö. Joo, eli täältä löytyy vaikka tällainen aivan ihana kelkka, joulupukin kelkka, mihin voisi laittaa vaikka karkkia tai kukkia tai kynttilöitä. Tai se on niin kuin suunniteltu sille pienelle niin kuin rasialle niin kuin imelälaatikkoa tai... Oi tai vitsi, mikä idea! Totta! Ihan mieletön! Tästähän saisi mahtavan joulukattauksen, kun täällä vähän aikaa pyörii. Joo, siitä saa. Joo, tosi hieno. Ja sitten on ihania leikkuulautoja. Nämä on tosi upeita ja tämmöisiä jykeviä kunnon leikkuulautoja. Nämä on myöskin Puutekin tuotteita. Joo. Ja sitten tuolla on niinku erilaisia sitten vielä. Että tässä on esimerkiksi tämmöisiä kalalautoja. Oi, se ihana. Ja sitten on niinku puukauhoja ja sitten on leipälautoja ja tarjoilu. Juttuja, kaikkea tämmösiä. Ja aivan. Sitten on erilaisia leikkuulautoja. Joo. Ja nämä valmistetaan siis teidän omassa verstaassa. Joo, kanssa. Nämä kaikki joo. Valmistetaan. Onko se näissä samoissa tiloissa vai jossain ei muualla? Se on Luolamäentie 45. Joo. Ok. Että se on siinä. Ok. Me lähdetään etenemään tästä vähän eteenpäin. Mennään tänne. Nyt vähän joudutte katselemaan meidän selkää. Mutta nyt päästään tänne niin sanotulle pehmosten pakettien osastolle, eli täällä on villasukkia tosi joo paljon. Joo, keurulaiset käsityöläiset tekee näitä villasukkia ja muutama toispaikkakuntalainen. Mun täytyy ottaa toispaikkakuntalaisia sen takia, kun ei heti keurulaiset niinku tähän lähtenyt. Joo. Niin täällä on niinku Martta-sukkia on ja sitten on mökkisukkia. Ihania. Ja tämmöisiä pitkiä kunnon. Amalia-sukkia on täällä.
kaikenlaisia ja tällaisia. Ja sitten on näitä pitsisukkia ihan polven yli. Ihania. Ja villasukathan elää sellaista uutta aikaa tällä hetkellä. Musta tuntuu, että kaikki haluaa villasukkia. Kaikki on alkanut itsekin vähän väkertämään, mutta ei se kaikilla synny toi villasukkakaan ihan niin kuin. Ja sitten tietysti näitä lapasia. Just, aivan ihania. Erilaisia kaikenlaisia. Joo, aivan upeita. Ja sitten oli, mennäänkö tänne päin vähän taas eteenpäin. Ja tuolla muuten tollasia, ihan tuolla ylhäällä niin on tuollaisia shaaleja, nyt mä huomasin. Shaalit kudotaan täällä. Okei. Okay. Meillä on tuossa semmoinen kudontapaikka, missä voi asiakkaatkin käydä kutomassa. Just, miten se toimii sitten? Loimeen ja päivävuokra vaan tulee siihen. Niin just, eli sulta varataan aikaa. Joo, voi tuoda omet kuteet taikka sitten ostaa täältä. Ihan mahtava idea. Joo, vitsi, täällä Keuruulla on kyllä upeita yrityksiä, täytyy kyllä ja sanoa. Itsehän mä teen näitä villapuseroita. Mä en voi käsittää, miten sä kerkeät tehdä kaiken. Oot sä tehnyt koko ikäs? Ja sitten näitä ristipistoteita. Eli näitä kortteja. Eli täällä on sitten myös joulukortteja. Ai että. Tänne voisi jäädä asumaan tähän paikkaan kyllä. Tosi ihania. Ja sit sulla oli täällä Kalevantulen kynttilöitä. Joo, on kyllä myynnissä. Eli täältä täällä saa koko joulusetin ja kattaukset ja kaikki. Joo, täällä meillä on niin kuin laaja valikoima näitä Kalevantulen kynttilöitä. Nämä on kyllä niin ihania. Ne on niin kauniita. Me ollaan tuolla Multialla vierailtu monta kertaa ja varmaan huomenna mennään taas uudestaan. Joo. Ihan vaan sitä tuoksua tuoksuttelee sinne. Niin. Siellä on ihana tuoksukin. Kyllä. Sitten oli, mitä mä katsoin tällaisena mummina, niin heti, että kun nukeille on täällä vaatteita. Tekeekö niitä joku niitä nuken vaatteita? Joo, tekee semmoinen kuin Kiviraija. Entinen keuruulainen, nykyinen kemijärviläinen. Okei, just. Tekee ihan babyboardille, sitten sille ihan pienemmälle, joka on niinku nyt uutuus. Joo. Niinku babyboardista vähän pienempi. Oi. Niin tekee hänelle ja sitten sitten tekee isommille nukeille. Aivan ihania. Pikkuhousuista, kestovaippoja. Voi ei. Kaikkea tämmösiä. Se on muuten totta, kun babybonia syöttää tai juottaa, niin sitä oikeasti se tarvii niitä vaippoja ihan. Joo. Kyllä. Ja sitten barbeille on kanssa vaatteita. Joo, hän sama henkilö tekee niin kuin barbeille, että tekee niin kuin mekkoja. Ihania. Aivan ihania. Ja sit noita mun ihailemia pitsiliinoja löytyy täältä myöskin. Joo. Onko ne jonkun oma tekemiä? Minä teen nää. Pitipä se arvata. Kaikki virkkaan noi niin kuin pöytäliinot, mitkä on virkattavia. Sitten virkkaan niin kuin näihin tämmösiä. Ei voi olla totta. Oi, saunan ikkunaan tai johonkin tollanen. Niin. Näitä kaikkia tämmöisiä mä teen aina vapaa-ajalla. Sitten huovutan nää. En osta palloja, vaan itse huovutan pallot. Ihan käsittämätöntä. Ihan televisio katsoessa pyörittelen pallot. Että ne huomaa, että kun ne on kaikki eri kokoisia. No sehän on tossa se suola oikein, että ne on niin, niin ihanan näköisiä, kun ne on tämmöisiä niin käsin tehtyjä kyllä. Wautsi vau. Ja mitäs teillä on auki tää nyt jouluaikaa? Meillä on jouluaikaa ihan samat niin kuin aukoajat kuin ennenkin, mutta tänään olen 8. Joo. Mutta maanantaista perjantai ollaan 10-17 ja lauantaina 10-2. Joo. Joo. Eli tänään hei sitten, kun on jouluavaajaiset sinne 8 asti, niin te olette myöskin auki. Eli kun olette siellä keskusaukiolla, niin jalkautukaa myöskin näihin yrityksiin, jotka ei sijaitse ihan siellä keskusaukiolla, niin pääsette tänne myöskin ihastelemaan. Ja suosittelen, tulkaa ihmeessä käymään. Ja meillä on nyt arvonta kyllä. Okei. Okay. Sen 5 jälkeen, niin sitten arvolappuja voi täyttää ja sitten ne arvotaan huomenna aamuna. Ihan mahtavaa. Eli kannattaa tulla, täällä on hieno arvontakin luvassa. Ja nyt on sitten silleensä vielä, että me voidaan kävellä vielä tuonne perälle, missä oli noita isompia puutuotteita. Niin käypä vielä siellä. Mennään tästä peräkanaa tälleen taas. Vähän kestää tämä meidän siirtyminen.
tää on aika iso tää teidän tila täällä, niin täällä on ihan kiva. Täältä löytyy lampaan taljoja ilmeisesti. Joo. Ja Jyväskylästä eräs rouva tuo meille lampaan taljot. Just. Ja nää oli sitten Luolamäen puutekin tekemiä kaikki. Joo. Paitsi tämä. Tää jalkalepo ei ole. Okei. Okay. Joo. Kaikki muut on. Just. No jo ihania noin lampaat. Mä oon saanut 50-vuotislahjaksi tuollaisen lampaan, niin joo, se on ollut aika kiva. Ihana. Se on tosi kiva, se on tosi ihana. Ja täällä on saunan jakkaroista lähtien kaikkea. Saunatuotteita ja keittiöjakkaroita ja sitten on lasten keinuja ja ihania noinkin tuolla noin lasten tuotteet. Täällä on kyllä vaikka mitä. Ja tämmönen hevonen löytyy tuolta, niin sillä voitais vaikka sitten lähteä satua seuraavaan paikkaan kohta, niin jos otetaan koni kyytiin ja lähdetään. Hyvä juttu. Hei, kiitoksia ihan vallan mahdottomasti ja mä toivotan teille tosi ihanaa jouluodotusta ja toivotaan, että saadaan tänne paljon asiakkaita. Ja nyt hei kaikki, kun tämä verkkomarkkinoiden sivulla julkaistaan tämäkin video, ja jaetaan sitten sinne Puukerän Facebookiin. Jakakaapas näitä nyt ihan teidän tutuille ja kavereille ja ystäville, että tänne Keuruulle kannattaa kyllä tulla shoppailemaan näin jouluaikaa. Eikä kaikkien nyt tarvitse tilata sieltä verkosta, vaikka edetäänkin korona-aikaa, mutta tämä Keuru on vielä kuitenkin aika hyvässä vaiheessa, niin ostoksille voi tulla ihan kyllä turvallisesti. Kyllä voi. Kyllä. Että näin. Kiitoksia sinulle kovasti. Kiitos.